Hei moi. Se on Bussei tänne ja tänään me esittelemme tämän minun setupini tästä 300-350 tilojen spesiaalina. Tämä siis niin kuin... Teen tämän nyt niin kuin yhdistettynä 300 ja 350 tilojen spesiaalina, koska niin kuin siis viimeksi kun piti tehdä spesiaali, niin jostakin syystä näin ei tapahtunut. Niin kuin. Että niin kuin. Että sen takia yhdistetty nyt. Niin kuin siis. Mutta joka tapauksessa nyt tässä... tässä on minun tämä niin kuin... tietokoneeni, tämä niin kuin sisältää siis minun näppäimistöni sekä ensimmäisen niin kuin siis tämä on niin kuin tällainen näppäi, jossa on niin kuin siis minun näppäimistöni ja toinen minun kahdesta näytöstä ja sitten tietysti kaikki softmets muut niin kuin siis koko kone on niin kuin tässä paketissa. Että niin kuin, tai siis niin kuin koneen niin kuin tuota toista näyttöä lukuun ottamatta niin kuin kaikki on. Ja sitten tietysti on... Niin kuin tämä on joku Asean Nitro 5, kuten tuosta huomaa. Aseanin kone siis... niin kuin niin vanhatkin koneet, jotka ovat itse asiassa tuossa vielä pinossa. Niin kuin... no niin kuin... niin kuin siis 2/4 vanhastakin oli aseita. Niin siis... siitä voi huomata, että minä olen niin kuin... aika uskollinen tätä aseita tällä hetkellä. No niin kuin... kaksi vanhinta koneet on Samsungia, mutta se on niin kuin niin vanha aika kuitenkin, että nykyään olen ainakin aikaan. Ja toinen näytti muuten myös Samsungia. Toista näytöä tosin en ollut itse valitsemassa, niin sitten johtuu siitäkin. Niin kuin siis... no en tiedä nyt, että mikä se on niin kuin... toisen näytön kautta mallinen on. Yritän selvittää ne... niin kuin... jossain kohtaa. Oman editoin tätä... itse vielä jossain kohtaa jonkin vähän, tai sitten näytän ne vaan kuvauksen kaikki tiedot. Mutta siis niin kun, tähän liittyy myöskin sellainen juttu, että tämä video on niin kun editoituu niin kun pääosin ainakin. Tarkoitus olisi niin kun, että niin kun kilpailutan tämän videon editoinnin. Sinne tavalla, että niin kuin, pohjois niin kuin editoija ehdokas niin kuin pääsee julkaistun videoon editoijaksi. Ja niin kuin se, joka osaa editoida parhaiten tämän videon, niin pääsee sitten sen videoklippi, sen editoitu klippi sitten julkaistaan ja se myöskin saa sitten shoutoutin tähän videon kuvaukseen. Sitten tässä on tämä niin kuin, nämä kuulokkeet on jotain, niin kuin siis jotkut pelikuulokkeet, en kyllä muista todellakaan, että kenen valmistajan ne olivat. Joistakin ne tiedot kyllä löytyy. Ja sitten tässä on tämä UHG
Mikrofoni, pelimikrofoni. Tuossa ei lue, ei kun, lukeeko tuolla ylhäällä? Okei, Delta Go Gaming on tämän valmistaja ja mallinimiä selvitellään sitten. Sitten tuossa on tuo HyperX joku hehe, vähän kulunut tuosta. Nämä kaikki on, no, mikrofoni ehkä parhaimmassa kunnossa näistä kolmesta. Niin kuin siis, tuossakin on jo halkeamaa tuossa kohtaa. Nämä on vähän vanhoja komoja kyllä, osa näistä ainakin. Sitten tuossa on tuo niin kuin Samsungin valmistama toinen näyttö, josta mä nyt tämä muu puhelin suostuisin tarkentamaan tuohon. No eipä näytä suostu vaan. Okei, missä se logo edes sijaitsee, hetkinen. Okei, ei se näy tässä kunnolla edes. Mutta siis toinen näyttö, toinen näyttö. Sitten tässä on 3/4 bussin penkistä on tällä tuolla, niin kuin tässä asetettuna. Neljäs on vissiin jossain pojalla ja jotenkin tuon ikauksen penkkiin. Siis kahusen penkit on ilmeisesti pojalla, koska niitä ei näy missään. Niin kuin siis niihin tehdään pieniä muutoksia niihin noihin niin kuin penkin alle rakennetaan niin kuin jonkinlaiset jalat. Sitten tämä niin kuin ikauksen minä yritän saada heti ikahusin jälkeen pojalle. Oikeastaan olisin toivonut, että ikahus olisi viety ensimmäisenä sinne, koska siinä on eniten ongelmia. Kahusin penkeissä ei sinällään ollut mitään ongelmaa oikeastaan. Niin kuin ei muuten skaloissakaan ole. Skala ja Volvo olisivat saaneet mennä kyllä ensimmäisenä. Ja tuossa on joku huviin. Eikä nuo muut ole puhuen kielellä kylläkin. Tästä en tiedä, nuo on kielellä, mutta nuo nyt ei puhuta. Okei, mutta 3/4 bussin penkistä on tässä. Sitten minulla on tämä tasoisteisvalo, johon tätä kuvausta varten. Siisin niin kuin tuosta toisesta tasoisteisvalosta tämän jutun. Minä en kyllä mitenkään voiman saa noita vilkkumaan, mutta niin kuin tähän videolle yhdellä kertaa sain kyllä kerran sen nuo niin kuin vilkkumaan. Tuossa on niin kuin voimankäytön ainakin osa näistä tasoisteisvaloista saatan käyttää jossain kohtaa jollain videolla niin kuin osana se tuppia, mutta jossain kohtaa mietitän sitä sitten. En ole varma vielä asiasta. Eli siis tällaiset tasoisteisvalot. Nämä eivät varsinaisesti ole osa setupia. Mutta kuitenkin, no, mitä tässä nyt sitten on? Eli niin kuin, okei, minä nyt luulen, että tämä video alkaa pikkuinen olla tässä. Okei, tuon voisin kentää tuosta mönteen. Niin, jokinit on itse asiassa nuo. Ja tuosta puuttuu koko juttu näköjään. Missäköhän mahtaa mennä tällä hetkellä. Okei, mutta tällainen tämä paikka nyt sitten on. Tämä minun setupini. Ja sen ympärillä olevat kumat on tässä myös, jos sen meihin esillä. Niin kun siis setupin. Niin kun siis mä tasoisteisvalot kuuluu etäisesti se tuppiini. Niin kun siis ne eivät ole varsinaisesti niin kun sillä tavalla samalla tavalla osa se tuppia niin kun tuo kone ynnä muut komat, mutta ne saattaa vielä ehkä joskus se tuppiini jo, kanssa niin kun. Mutta okei. Minä luulen, että tämä video alkaa nyt olla tässä, eli kertokaa mitä piditte tästä. Nähdään voimaan taas jossain kohtaa. Ei kai tässä muuta. Se on hie. Ja tilatkaa kanava, jos kiinnostaa.